Aloitan nauhoitus. Katsotaanpa, että menee pää. Menikö pää? Tallenna tätä, kun muista kertoo. Hyvä. No niin. Eli hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa taas tänne Lappian, ammattiopisto Lappian koulutussafareille. Me olemme tosiaan näitä koulutussafareita järjestäneet nyt keväästä saakka ja jatkaneet syksyllä. Ja heti ensimmäiseksi kerron kaikille, että nämä esitykset nauhoitetaan ja näihin voi sitten palata vielä jälkeenpäin ja katsoa, mitä jäi mieleen ja mitä haluaa vielä lisää tietoa. Meillä tätä koulutussafaria järjestää oikeastaan kolme eri hanketta. Eli olen Meerilinna tosihan ja äkillisen rakennemuutoksen hankkeesta. Ja sitten on siltasiirtymät maahanmuuttamishankkeesta, hän oikein katsoa. Eli ja sitten on vielä tuo JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke. Ja joka tiistai-iltapäivä nyt meillä on kaksi alaa ollut esittelyssä. Ja alaesittely on noin 20 minuuttia ja sitten on vielä ollut aikaa kyselyihin. Eli voi kysyä sitten meillä näitä kouluttajilta lisää näistä koulutuksista. Tänä iltapäivänä meillä aloittaa Kenttälän Seppo, kouluttaja. Ja nyt puhutaan sitten rakennusalasta. Eli ole hyvä Seppo, voit aloittaa. No niin, kiitoksia. Minäpä jaan tuossa tuon näytön, niin sieltä varmaan pitäisi olla teillä nyt näkyvissä. Rakennusalan perustutkinnosta tässä kertoilen ja minulla itsellä on sillä tavalla historiikkina tästä rakennusalasta, että 86 vuonna on tullut ensimmäisen kerran, olen ollut näiden aikuisten ja rakennusliikkeiden kanssa tekemisissä. Ja tässä nyt sitten tämän vuoden 18 jälkeen niin aikuiskoulutus ja tämä nuorisopuolen koulutus yhdistyi ja ei ole enää erikseen aikuiskoulutusta eikä nuorisokoulutusta, niin on nyt sitten tällä tavalla toiminnassa, mutta tälläkin hetkellä teen yritystoimintaa tai yrityksille, rakennusalan yrityksille, niin tietynlaisia lyhytkoulutuksia ja muuta. Mutta aloitetaan tuosta tuon perustutkinnossa. Niin kun meillä ajatellaan, että meidän pitäisi saada niitä rakentajia tehtyä siellä, talonrakentajia. Ja rakennusalan perustutkinto on sillä tavalla, tässä on myös maanrakennuspuoli samassa. Eli meillä on yhteisiä osioita maanrakennuspuolen kanssa ja sitten on tämä suuntautuminen talonrakentamiseen. Ja nythän me mietitään sitä, että mitä siellä kaikkia tehdään. Et meillähän ne työtehtävät yleensä on siellä, että me tehdään niitä perustusvaiheen työtehtäviä, runkovaiheen töitä, sitten ulkopuolella ulkoverhosta, vesikaton työt ja sitten mennään sinne sisälle sisävalmistusvaiheeseen. Ja alallahan työskennellään periaatteessa sillä tavalla, että toimitaan ulkona, ei seurata joka päivä sitä keliä, vaan pitäisi pystyä toimimaan ulkona. Ja meidän rakennusalan koulutushan me pyritään siihen, että se olisi mahdollisimman paljon olisi tämmöistä taitojen oppimista siellä käytännönläheisesti. Eli jokainen opiskelija, joka meiltä lähtee, niin pitäisi olla jo työssä oppimassa, eli tämmöinen koulutussopimuksen kautta tai oppisopimuksen kautta. Ja sitten vielä oppilaitos itse järjestää näitä harjoittelupaikkoja. Ja tällä hetkellä talonrakennusalan koulutushan on Torniossa ja Muoniossa on sitten toinen porukka, mikä tekee siellä. Siellä on aika paljon pienempi, että meillä on niinkö 3 vuosikurssia tässä yhtä aikaa, sitten on vielä oppisopimusopiskelijat, sitten on nämä
työvoimakoulutuksesta tulevat. Ja sitten meillä on myös tämmöistä kapasiteettikoulutusta, eli ne ei ole tutkintoon johtavina edes ne koulutukset. Ja jonkun verran tehdään sitten tämmöistä maksullista palvelutoimintaa noihin toisiin koulutuskeskuksiin. Eli minäkin käyn tuolla rakennustuotealan ammattitutkintoa pitämässä tuolla Suomussalmella. Mutta se, että mitä me mietitään, tänä päivänä puhutaan talonrakentajasta. Mutta kansankielessähän siellä ollaan täysin, että puhutaan kirvesmiehestä, muurarista, rakennusmiehestä. Mutta kaikki menee niin kuin tämän talonrakentajan alle. Ja tosiaan se puolen vuoden käytännön harjoitustyöt siellä rakennusliikkeessä. Ja nyt kun ajatellaan, että mitä meillä rakennusalan ammattilaiseksi kun tullaan, niin voidaan sijoittua todella monenlaisiin työtehtäviin, toimia itsenäisenä yrittäjänä. Eli nähdään myös se yrittäjyys siellä yhtenä tärkeänä seikkana ja yrittäjyysopetus siellä myös. Ja tietenkin sitten jatkosuunnitelmat monellakin on se ammattikorkeakoulu, että tässä juuri maistelin suklaata, jotka yksi ammattikorkeakouluun hakeutuva oli tuonut tähän pöydälle. Nautiskelin suklaasta juuri äsken. Jos ajatellaan sitä rakennusalan perustutkintoa, niin talonrakennuksen osaamisala, niin meillähän tuli tämä uusin opetussuunnitelma voimaan silloin 1.8.22. Ja siellä puhutaan tutkinnon osissa, eli meillä on ammatillisia tutkinnon osia 145 pistettä ja 35 osaamispistettä on sitten näitä yhteisiä tutkinnon osia. Ja rakennusalalle pakolliset tutkinnon osat on se rakennustyömaalla toimiminen, 25 osaamispistettä. Sitten on ne perustusvaiheen työt, 15 osaamispistettä. Yleensä se tarkoittaa sitä, että siellä ollaan on tämmöisen rakennuksen alkuvaiheessa, siellä on täyttöjä, tiivistämistä, perustuksen tekoa, eli antureiden perustusta. Sitten siellä on harkkomuurausta ja niin edelleen. No sitten on runkovaiheen työt, ja runkovaiheen työt tässä uusimmassa versiossa on 30 osaamispistettä, joka runkovaiheen työssä periaatteessa tehdään kaikkia niitä työvaiheita, mitä niissä valinnaisissa tutkinnon osissa on olemassa. Eli minä näkisin, että tuo runkovaiheen työt on se voimakkain tutkinnon osa, että siellä pitäisi pystyä tekemään kaikkea sitten tähän alaan liittyvää. Et valinnaisia osioita tuossa, niitä on valtavasti lisää, mutta mä tuossa keräsin muutaman. Et siellä on sisävaiheen töitä, ovi- ja ikkunatöitä, ulkoverhostöitä, telinen rakentamista, kattotöitä, muottitöitä, raudotusta, betonointia, hirsirakentamista, rappausta, muurausta, rakennuksen ulkopuolista vedeneristystä, laatotus, rakennuselementtien valmistus, elementtien asennusta, teräsrakentaminen, teräsohutlevyrakentaminen. Ja isona osana, jos tuossa katsotaan, on tosiaan tuo korjausrakentaminen. Sitten on purkutyöt ja mittaustyöt. Ne on niitä valinnaisia osioita, ja niistä pitäisi meidän saada kertymään se yhteensä 75 osaamispiste. Ja tietenkin, jos on alanvaihtaja, että on joku tutkinto taustalla, niin sitten hyväksilukuna voidaan saada sieltä joku osioista hyväksiluettu. No sitten on nämä yhteiset tutkinnon osat. Siellä on se matemaattiset osiot. Tuossa
katsoin, että siellä on viestintä, vuorovaikuttaminen, matemaattis-luonnontieteelliset ja niin edelleen. Mutta talon rakentamisessa minä näkisin yhtenä tärkeänä osiona myös, että tämä matemaattinen osaaminen, eli pystytään siellä laskemaan, rakentaja joutuu laskemaan. Ja jos korjausrakentamisesta puhutaan, niin se fysiikka on, ja kemia on siellä aika tärkeää. Se rakennusfysiikka, kemia siellä. Ja tosiaan, niin kuin alussa sanoin, että rakentaja ei saa katsoa sillä tavalla keliä, että millä kelillä me ollaan tekemässä. Nämä on vanhoja rakennusalan kuvia, ettei noita noin monta oikealla työmaalla ole välttämättä opiskelijaa eikä muuta. Mutta tässä on, kaivoin vanhoja kuvia tähän teille näytöksi. No sitten jos me ajatellaan, että mitä meillä mitä se kirves, niin sanottu kirvesmies, eli tämä talonrakentaja tekee, niin sehän voi toimia siellä kalusteasentajana, rakennuspuuseppänä, hirsirakentajana, mittakirvesmiehenä. Et todella monipuolista, ja yleensä talonrakennusalan käyneen opiskelijan niin kuin jatkomahdollisuudet nousee valtavasti, jos se on hyvin suoriutunut tästä perustuksessa, koska täällä käsitellään niin monta alaa siellä sitten, tai monenlaista tekemistä. No sitten siellä se perinteinen sana muurarille. On pidetty aina, että se on tämmöinen monipuolinen ala ja vaativa ala ja perinteinen ala. Et valitettavasti tässä tämä muurarit on vähentyneet, niin että se nyt monessakin firmassa puhutaan siitä, että tämmöisiä ihan perusmuurareita ei tunnu löytyvän oikein mistään. Mut toivotaan, että se muurauskin nostaa. No sitten, että mikä se meidän oppimisympäristö on. Mainitsin siitä käytännönläheisyydestä. Tehdään asiakastöitä. Oppilaitoksella voi olla omia rakennuskohteita ja sitten tietenkin yrityksissä. No mitä tämä rakentaminen sitten talonrakennusala edellyttää, niin tuossa noissa neljässä nuolessa minulla tuolla lukee, että sopeutumista vaihteleviin työolosuhteisiin. Eli jos ajatellaan vaikka tätä päivää, meillä keli vaihtuu 5 minuutin välein tuolla työmaalla tänäänkin. Tarvitaan monipuolisia kädentaitoja, eli joudutaan harjoittelemaan useampia kertoja, että meillä se motoriikka siellä kädentaidoissa saataisiin kehittyä. Pitää olla myös tarkkuutta. Tänä päivänä rakennusalan yrityksien kanssa keskustelussa puhutaan, että pitää olla tämmöinen vuorovaikutus, tämmöisiä taitoja. Ja miten meidän rakennusala on vuosien aikana muuttunut aika vahvasti myös siihen, että on erilaisia arvoja ajateltu myös sinne rakentamiseen. No se, että sitten siellä vaaditaan siltä talonrakentajalta, että se pystyy toimimaan itsenäisesti, vastuullisesti ja myös yrittäjämäisesti toimien rakennustöissä. Eli aina tällä hetkellä haetaan kykyjä, jotka pystyy tosiaan toimimaan itsenäisesti ja vastuullisesti ja sitten yrittäjämäisesti. Ehkä tähän voitaisiin nyt lisätä tämä ympäristöasiat.
eli kierrättäminen ja kiertystalous ja muuta, että pitäisi muistaa semmoiset asiat, mutta ne tulee siellä tutkinnon osissa myös esiin sitten. Et tässä on nyt kuvia perustuksen teosta, siellä on nyt jo saatu palettua tuolla. Ja no mitä me opitaan rakentamisessa? Tietenkin me opitaan toimimaan sillä rakennustyömaalla. Se on minun mielestä yksi tärkeimpiä seikkoja, että me opittaisiin toimimaan rakennustyömaalla. Sen jälkeen perustustyöt, runkovaiheen työt. Sitten siellä valitaan niitä valinnaisia osioita, että me pystytään suoriutumaan siellä. On se ulkona tehtäviä töitä tai sitten sisällä tehtäviä tai korjausrakentaminen, mikä oli se 30 osaamispisteen kohde. Ja tosiaan silloin, kun ollaan talonrakentajan ammatissa, niin meillähän ei ole suljettu millään tavalla niitä jatkomahdollisuuksia, että mihin me sinne ollaan menossa. Ollaan me sitten menossa sinne ammattikorkeaan tai yliopistoon tai ammatilliseen lisäkoulutukseen. Tehdään sitten, myöhemmässä vaiheessa voidaan tehdä ammattitutkintoja, erikoisammattitutkintoja ja sitten on tätä oppisopimuskoulutusta, joka on aika isossa osassa tällä hetkellä. Se koko ajan lisääntyy se oppisopimukseen halukkaiden määrä. No mihin me mennään töihin sitten? Tietenkin ne rakennusliikkeet ihan yleensä. Minunkin opiskelijoita näkyy tuolla rakennustarvikeliikkeissä. Mennään tuonne rakennusaineteollisuuteen. Osa on tuolla myyntitehtävissä, osa on yrittäjinä. Eli meidän pitäisi muistaa, että rakennuslailla riittää töitä haalarihommista sinne tohtoritasolle saakka. Noin. Mä voisin tuosta toisen diasarjan tietenkin teille vielä näyttää, jos te jaksatte. Tuo mä lopetan tuon jakamisen. Ja tietenkin voin odottaa teiltä, että teiltä syntyisi kysymyksiä. No niin. Te voit Seppo esitellä, mutta saanko kysyä kuitenkin tässä vaiheessa? Kyllä. Vielä. Eli sano, siis tuossa esittelit ja jossakin diassa näkyykin, että oliko naisia, mutta minkä verran on naisia tällä alalla yleensä? Ja sitten vielä toinen, että onko ikärakenne mikä yleensä rakennustyömaalla vai onko jotakin esteitä kenties? Sanotaan, että kun ollaan aika paljolti urakkaluonteisessa työssä, niin meillähän opiskelijoina tällä hetkellä, mä vertaan yhtä ryhmää tuosta, mikä minullakin on tuossa, niin siinä on 8 henkilöstä 2 naista. Ja yleensä ryhmissä, mitä aloittavia ryhmiä tulee, niin siellä on siitä noin 10% on naisia. Tää näissä tietyissä sisävaiheen niinkö laatotuksissa ja tällaisissa niin enemmältikin on sitten myös naispuolisia henkilöitä, että oppisopimuskoulutuksessa tällä hetkellä minäpä katson. Se on niinkö ehkä kertoo kaikkein eniten se, että jos mä oppisopimuskoulutuksesta ajattelen, niin otan tuosta oppisopimuskoulutukset. Ja tällä hetkellä minulla on tuossa tämmöisiä jatkuvalla oppisopimuksella on 14 opiskelijaa tässä talonrakennusalan perustutkintoa suorittamassa, niin siellä on
Naispuolisia 1, 2, 3, 4. Elikkä 4 opiskelijaa 14 on naispuolisia. On muurariksi opiskelevia, on korjausrakentajaksi opiskelevia, on tuolla talotehtaalla olevia. Et esimerkiksi tällä Tornio-alueellakin nämä 2 talotehasta, niin siellä on yllättävän paljon myös naispuolisia työntekijöitä. Hyvä, tuo oli kiva kuulla. Joo, ne on, ne on ihan hyviä. Ne on tänäänkin tuossa, kun ollaan oltu tuolla työmaalla, niin kyllä ne tytöt on, tai pitääkö ne sanoa naisiksi sitten, että ne on aikuisia, mutta kysyit myös siitä iästä, niin meillähän tietenkin tulee peruskoulusta aina nuorempia, mutta sitten esimerkiksi kyllä osa on sitten, että ne on täysikäisiä jo, ja taitaa vanhimmat opiskelijat tällä hetkellä olla 70-luvulla syntyneitä. Et 70-luvulla syntyneitä, 60-luvulla syntyneitä ei taida tällä hetkellä olla ainakaan näissä tutkintolaisissa, että 70-luvulla on ne vanhimmat. Joo. Sitten onko muilla siellä kysymyksiä tällä hetkellä? Ei näy. Minä voin sen verran vielä kysyä, niin toki mielelläni näen nyt diakki, niin, mutta tämmöisestä palkkausasiasta. Eli ei tarvitse palkkoja sanoa, jos ei halvaa, mutta onko semmoinen hintaharukka, että minä olen aina semmoinen käsittänyt, että rakennusalalla on kuitenkin, jos teet, se puhuikin tästä urakkahommasta, että jos olet ahkera ja semmoinen joustava ja sopeutuvainen, niin se voi tosi hyvinkin tienata tällä alalla. Kyllä. Meillähän pitää muistaa, että rakennusalalla, jos töissä ollaan, niin mä tässä viime viikon loppuna luin yhden, ja siellä mutistiin siitä rakennusalan työntekijän palkoista, että kuinka paljon ne maksaa. Pitää muistaa, että meillähän on käänteinen arvonlisäverotus talon rakentamisessa. Eli jos meillä teetetään työtä, niin työnantaja aina maksaa myös sen, tai se rakennuttaja maksaa myös sen arvonlisäveron. Rakentamisessa on käänteinen arvonlisävero, että palkkojen puolesta sanotaan, että peruspalkka ei ole mikään hirmu kovaa sillä tavalla, mutta ne lisät ja muut sitten, ja se 30% on se urakka lisää, että mikä nostaa sitä palkkaa aika paljon. Ja se työllisyystilanne ja ne työehtosopimuksen mukaiset palkat, niin ne tällä hetkellä tässä teollisuuskohteissa, mitä meilläkin täällä on, niin ne menee aika reilusti yli niistä. Sulla on aikaa tässä ihan reilusti vielä 7 minuuttia. Eli jos ei muilla ole kysymyksiä, niin sinä voit esitellä, näyttää. Joo, mä ajattelin jotakin haen tuosta yhden kalvosarjan voisin tässä jos tämä suostuu, tämä kone jostakin syystä tämä tekee näitä omia päivityksiä, niin en tiedä miksi se on tänään. Joo, täytyy, siihen haet sillä aikaa, niin sanoa, että kyllä kuulosti ainakin omaan korvaani taas, kun kuuntelin sinua, niin tosi monipuoliselta työltä. Eli siellä oli monia mielenkiintoisia tutkinnonosia esimerkiksi, joita voi ottaa yksittäin, eikö vain, ja tulee hyvin, hyvin monipuolisesti voi työllistyä jo tietyillä tutkinnon osilla, mikä meillä tänä päivänä on mahdollista. Eikö vain, että ei tarvitse koko tutkintoa käydä, vaan jos näyttää, että joku tietty esimerkiksi mainittiin tuolla, että rakennusliikkeisiin menee töihin, niin tietty tutkinnon osa voi käydä semmoinen henkilö, joka menee sinne, että haluaa työllistyä tai johonkin
muihin vastaaviin liikkeisiin tai työmaalle tiettyjä asioita tekee, niin joku tietty tutkinnon osa voi vai käydä. Eikö olekin näin, Seppo? Kyllä. Ja meillähän on sitten vielä esimerkiksi, me tarjotaan näitä tämmöisiä lyhyempiä koulutuksia. Esimerkiksi telinen rakentamisessa, niin me pidettiin tässä semmoinen puolen vuoden oppisopimuskoulutus tuonne Metsäfibren työmaalle, niin meillä oli siinä Oulusta ja Kemistä sitten opiskelijoita ja kaikki minun käsittääkseni työllisty sitten, jotka valmistu siitä. Joo. Voitko konkreettisesti sanoa, että kauanko se yksi tutkinnon osa nyt vei vai onko se aivan siitä ihmisestä itsestä kiinni se? Kyllä se on ihmisestä itsestä kiinni. Että voipi hyvinkin nopeasti sen tutkinnon osaan suorittaa ja työllistyä. Kyllä. Ja se, että myös sitten, että meillä on tarjotaan, meidän pitää muistaa, että meillä on mahdollisuus tehdä, meillä on esimerkiksi työvoimatoimiston kautta on tämmöinen kapasiteetti ja koulutusta, ja ne voidaan sitten yhdistää myös yrityksen tarpeisiin, että siellä on sitten muitakin rahoittajia sitten niihin koulutuksiin, että ja yrityksethän haluaisi mielellään saada Joo, eli tämmöistä hyvää yritysyhteistyötä, eli yrityksille voihan suunnata selkeästi joitakin tiettyjä tutkinnon osia, ja yritykset saavat sellaisia työntekijöitä tai sitä osaamista, mitä he juuri tarvitsevat siinä. Kyllä, näin se ajatus on niin kuin parhaimmillaan on, että me saatais se ne yritykset myös sitten tyytyväiseksi, että ja nehän ottaa suoraan aina sitten yhteyttä ja meidän periaatteessa sitten tuo Lappia koulutuksen kautta voidaan sieltä sitä sitten myös sitten viedä sitä eteenpäin, että aivan. Tuossa yritän hakea sitä yhtä kaavaketta, mutta kun en tiedä mihin se yksi semmoinen, mihin mä tein semmoisen sulukeiset teille, vähän pidemmät sulukeiset. Se saattaa, en ala kaivamaan nyt sitä esille, se voi olla vähän liiankin kovana sieltä. Ei. No niin, mutta se, että jos teillä ei ole kysyttävää, niin minä kiitän ja ei muuta kuin rohkeasti kysymään, mutta se, että kyllä tällä hetkellä on tilanne kumminkin talonrakentajilla, että kaikki kykenevät, niin ovat todella hyvin työllistyneet. Joo, tuo oli hyvä viesti ja viehän sitä eteenpäin kaikki sitten tosiaan ja hyvin kätevällä koulutuksella, kun on itsellä motivaatiota vielä, niin saapi meiltä hyvää opetusta ja sitten sitä mahdollisuutta työllistää monipuolisesti. Mutta mä kiitän Seppoa mahdottoman paljon kiitoksia. Oli tosi mielenkiintoinen ja semmoinen niin kuin valaiseva esitys kyllä sulla, että mahdottoman paljon kiitoksia, että pääsit osallistumaan ja olit tämmöisen hyvän esityksen tehnyt meille. Hyvä, kiitoksia. Niin minä alan tästä sitten tekemään huomisen päivän Teamsia varten. No niin, ja Seppo voi olla aina yhteydessä Joo. näistä ja asioista. Meillähän tosiaan, ja sen verran vielä kerron, että meillähän on tätä yritystyötä, että esimerkiksi minä olen torstaina tuolla terästehtaalla pitämässä henkilönostimen käyttöä. Että mä oon nyt siellä 3 vuotta kohta ollut ne henkilönostin koulutukset pitämässä heille. Että tällä tavalla yritystoiminta ja monelle muulle yritykselle, niin sitten yrittänyt aina auttaa, että vähän väärinkin menty, että ollaan menty väärää polkua pitkin, mutta näin se on päästy eteenpäin. Oikein mahtava. Joo, ja kyllä tuo yritysyhteistyö on äärettömän tärkeää kyllä meillä kaikilla, että sinnehän menee näitä opiskelijoita ja työelämässä olevia sitten kuitenkin vahvistetaan niiden osaamista ja opiskelijoita koulutetaan sinne työelämälle. Eli se on tärkeä osa meidän työtä. Kiitoksia Seppo. Kiitos. Hienosti asetettu aika. Tasan meni meillä nyt se 1,5 tuntia. Mutta jatketaan ja seuraavana meillä on esittäytymisvuorossa Lappian meidän Pulkkisen Maaritti johtamiskoulutuksista. Ja ei mitään Maaritti.
sinun vuoro ja tosiaan se 20 minuuttia ja aikaa kysymyksille on sitten vielä se 10 minuuttia. Että olepa hyvä. Kiitos Meeri ja tervehdys tosiaankin omallekin porukalle siellä ja lähdetään, ketkä onkin tulleet kuulemaan ja lähdetäänpä liikkeelle sitten. Ja vähän mulla hirvittää tämä tilanne, että johtuen siitä, että mulla on nyt 5 niitä minun tutkintoja, jotka minun pitäisi saada ehtiä esittelemään, niin me taidamme aloittaa tämä aika nopealla aikataululla. Eli johtamis- ja esimieskoulutuksesta on kysymys ja siellä on sitten toki muitakin tutkintoja, jotka sitten tähän niin sanotusti minun osaamisalalle kuuluu. Ja lähdetään liikkeelle lähiesimiestön ammattitutkinnosta. Siinä on 150 osaamispistettä ja me puhutellaan sitä tuttavallisesti LEATiksi, koska nämä tutkinnon nimet ovat monesti niin pitkiä, niin me ollaan jouduttu tekemään niille tämmöisiä lyhennyksiä. Eli me puhutaan lähiesimiestyön, niin puhutaan LEATista. Ja LEATti on tehty sopii oikein hyvin työnjohtajille ja tiimivastaaville. Ja koulutus on tarkoitettu toimipa sitten yksityisen, kolmannen tai julkisen sektorin päivittäisjohtamistehtävissä. Ja sitten heillä on sitä vastuuta annettuna sitten siellä heidän omassa organisaatiossaan toimivat lähiesihenkilöinä tai operatiivisena työnjohtajina tai tiimivastaavina, että kaikille sellaisille tämä tutkinto tosiaankin niin kuin istuu erinomaisen hyvin. Eli vielä vahvistuksena, että jos toimit työryhmän, tiimin, osaston, palveluyksikön tai vastaavana lähiesihenkilönä tai työmaan vetäjänä tai olet siirtymässä näihin tehtäviin. Eli tässäkin on se, että sinulle ei välttämättä tarvitse olla sitä juuri nyt tässä ja nyt sitä itse tehtävää tai esihenkilön niin kuin roolia, vaan että sulla on ryhmä, kenen toimintaa sä voit niin kuin seurata ja jonka mukana itse olet toimimassa ja sun omat toiminnot vaikuttavat sen ryhmän toimintaan. Tai ja sitten on suunnitteilla, että olet siirtymässä vaikka nyt tiimin vastaavaksi, niin tämä koulutus on erinomaisen hyvä juuri tällaiselle henkilölle. Ja se, että meidän tutkinnot ovat tämmöisiä monialaisia tutkintoja, meillä tulee ryhmiin tosi monelta eri toimialalta, että sieltä löytyy teollisuuden, tuotannon, palvelun, kasvatus- ja hoitoalan henkilöstöä. Eli sillä tavalla se vertaiskeskustelu, mitä siellä käydään, niin se tulee hyvinkin tällaiseksi monimuotoiseksi, kun ihmisillä on kokemuksia eri toimialoilta. LEATin opinnot kestää noin vuoden ja ne sisältää 13 valmennuspäivää ja niissä tehdään 3 näyttöä. Jokaisesta tutkinnon osasta tehdään oma näyttönsä. Pakollisena tutkinnon osana tässä on lähiesimiehenä toimiminen. Sitten ne valinnaiset tutkinnon osat, niitä on 4 kappaletta, joista sitten jokainen valitsee oman kiinnostuksensa ja tarpeensa mukaan 2. On asiakassuhteiden hoito, toiminnan kannattavuus, henkilöstötyö ja kehittämissuunnitelma. Ja se, minkä itse valitset näistä, niin tietenkin se tehdään sinne omaan sinun työyhteisöön. Kaikki oppimistehtävät tehdään sinne sun työyhteisöön. Kehittämissuunnitelma, jolla sä kehität sitä sun omaa toimintaa ja työyhteisön toimintaa, tulee suoraan sinne sun työyhteisöön. Ja suurin osa meidän LEATin opiskelijoista on oppisopimusopiskelijoita. Toki sä voit myös opiskella omaehtoisena, mutta sulla täytyy olla työyhteisö, sulla täytyy olla niin sanotusti työpaikka, jossa sitten nämä näytöt sitten todennetaan, tai se osaaminen todennetaan ja näytöt annetaan. Tutkinnon suorittaneella on osaamista nyt sitten suunnitella ja ohjata sitä työryhmän työskentelyä, perehdyttää työntekijöitä ja opiskelijoita työpaikkaan ja työtehtäviin. Hänellä on viestinnälliset valmiudet, hän osaa kehittää työryhmän toimintaa. Hänellä on perustiedot esihenkilötyöstä ja työnjohtamisesta. Eli erittäin hyvä sisääntulotutkinto, kun lähdetään niin kuin omalla urapolulla eteenpäin. Ja riippuen siitä sitten, että mikä se sun valinnainen tutkinnon osa on, niin riippuen sittenkin siitä, että mistä sitten teet sen oman vahvistavan näyttösi sitten. Mutta nämä tutkinnot on meillä sillä tavalla rakennettu, että jokainen voi osallistua ja tulee osallistua näissä LEATin valinnassa tutkinnon osissa, että sä kaikista saat sen oman valmennuspäivän, mutta vaan sitten ne tietenkin, jotka ovat valinneet sen, niin tekevät niihin ne oppimistehtävät ja niihin liittyvät näytöt. Mutta kaikki saa kuitenkin sen valmistavan koulutuksen tiedon niin sanotusti itsellensä mukaan. Sitten meillä on tämmöinen yrittäjyyden ammattitutkinto, joka on tietenkin, tai on myös tämmöinen 150 osaamispisteen,
ja sopii erinomaisesti sitten tuota yrittäjähenkisille tai itse jo yritystoiminnan aloittaneille. Ja yrittäjyysvalmennus sopii sinulle, joka suunnittelet aloittamisesta yritystoimintaa tai olet juuri aloittanut yrittäjänä tai haluat kehittää yritystäsi ja yrittäjävalmennuksiasi. Valmennus sopii myös hyvin avuksi omistajan tai sukupolven vaihdostilanteisiin. Ja nämä opinnot on rakennettu niin, että niitä on 12 valmennuspäivää ja näistä yhteisiä on sitten 9. Eli 9 kerralla kokoonnutaan yhteen, olitpa minkä alan yrittäjä tahansa. Ja sitten nämä loput annetaan sillä niin kuin sparrauksina sinne yrityksiin ja sitten tietenkin autetaan sitä siinä yritystoiminnan kehittämisessä sitten niin kuin tavallaan sen oman ohjaajan ja oman opettajan niin kuin kautta. Ja kun olet kiinnostunut tai olet halukas lähteä tähän oman yrityksen toimialan kehittämiseen ja oman yrityksen kehittämiseen, niin tämä yrittäjyyden ammattitutkinto on erinomainen vaihtoehto myös sitten sinulle. Ja sitten tästä yrittäjyyden ammattitutkinnossa on se, että vaikka meillä on niin kuin sanotusti noin vuoden kestävä, niin tässä on parhaimmillaan on se, että sä itse voit suunnitella sen oman aikataulun. Miten se istuu tavallaan siihen sun oman yrityksen niin kuin pyörittämiseen. Ja tämä on hyvin joustava tapa niin kuin hankkia niitä valmiuksia sen oman yrityksen toimintaan ja kehittämiseen. Riippuu nyt sitten siitä, että oletko se jo yrittäjä, joko sulla on jo se yritys siellä valmiina ja olet jopa toiminutkin yrittäjänä muutamia aikoja, niin tai sitten olet vasta suunnittelemassa sitä, niin tässä on 2 osaamisalaa. Ja toinen on tämä yritystoiminnan suunnittelu ja käynnistäminen, eli siinä vaiheessa, kun sinulla on idea, sä tiedät, että tämä on se juttu, mitä sä haluat tehdä, niin tämä yritystoiminnan suunnittelu ja käynnistäminen osaamisala on silloin sinua varten, koska siinä niin käydään tämä tarkastellaan tavallaan se yrittäjyyden lähtötilanne ja tavallaan se liiketoimintasuunnitelmaa tehdään ja tehdään kaikenlaisia muitakin tietenkin sitten valmistavia toimenpiteitä tavallaan sen sun yrityksen niin kuin käynnistämiseen. Mutta jos sulla on ollut jo yritys jonkun aikaa ja sulla on asiakaskuntaakin siellä ja oot toiminut jo sitten jonkun aikaa, niin sitten tämä toinen osaamisala onkin sitten tämä yritystoiminnan analysointi ja kehittäminen. Eli silloin tarkastellaan, että mitä tähän mennessä on tehty, mihin haluttaisiin niin kuin mennä, mikä se on se suunnitelma, mikä on se tie, mihinkä haluat sitä omaa yritystäsi niin kuin rakennettavan, niin siellä on sitten tämä yritystoiminnan analysointi ja kehittäminen on sitten se osaamisala, mihin silloin kannattaa suuntautua. Ja molemmille osaamisalan valinneille, niin tämä yhteinen pakollinen tutkinnon osa on liiketoiminnan tehtävissä toimiminen. Sitten meillä on tällainen tutkinto kuin johtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkinto. Ja erikoisammattitutkinnot ovat 180 osaamispistettä, ja tämä on sitten meidän YJET. Me puhutellaan taas tätä tutkintoa, kun tässä on niin pitkä nimi, niin puhutaan niin kuin YJETinä. Toisaalta taas, jos joku puhuu JETistä, niin varmaankin tarkoittaa tätä samaa tutkintoa. Mutta koska kysymyksessä on erikoisammattitutkinto, niin silloin täytyy olla jo sitä johtamisen osaamista alla, ja täytyy olla sitä omaa työkokemusta alla. Ja tämä YJET on tarkoitettu esihenkilöille, johtajille ja yrityksen omistajille, jotka tekevät vaativaa asiantuntijatyötä julkisella, yksityisellä tai kolmannella sektorilla. Eli sulla täytyy olla vastuualue jo senlainen, että et ole ihan äskettäin tullut alalle tai että olet just aloittanut sen johtamistehtävääsi, vaan että silloin pitää olla vähän sitten sitä kokemusta siellä alla. Sulla on vahvaa kokemusta johtamisesta, organisaatiosi toiminnasta ja prosesseista, niiden kehittämisestä sekä strategian viemisestä käytäntöön. Täytyy löytyä myös sieltä omalta vastuualueelta toiminnan johtamista, henkilöstöjohtamista ja tavoitteiden saavuttamisen, niin kuin tavoite- ja tuloksellisuusjohtamista. Ja sillä tavalla siellä on se lähtötilanne on vaativampi. Ja sen lisäksi, että sulla on tällaisia tilanteita, että sä haluat lähteä sitä omaa johtamistyötäsi kehittämään ja muuta, niin se edellyttää myös sitä, että olet luonteeltasi edistäjä ja haluat kehittää itseäsi, työyhteisöäsi ja yritystäsi sekä vahvistaa verkostoja muiden johtajien kanssa.
Opinnot kestävät 1,5 vuotta. Toki nekin rakennetaan henkilökohtaisen suunnitelman mukaisesti, mutta noin 1,5 vuotta, ja ne sisältävät 16 valmennuspäivää ja sitten 3 tutkinnon osaa, ja sitten näistä tutkinnon osasta tehdään kaikista oma näyttö. Johtajana toimiminen on kaikista laajin tutkinnon osa, se on pakollinen tutkinnon osa, joka kaikki tekevät, ja tähän tietenkin täytyy sitten olla se johtaja-asema ja se esihenkilöasema niin vahva, että tämän näytön voi niin kuin tehdä sillä omassa työssänsä. Valinnaisia tutkinnon osia onkin sitten valittavana jo useampia, mutta niistä valitaan vain 2. Nämä kaikki on tosi mielenkiintoisia ja sillä tavalla sormet syyhävät kaikkien näiden kohdalla aivan varmastikin, koska nämä on sellaisia, mitä johtajat ja vahvassa esihenkilötehtävässä niin kuin tarvitaan, niin niitä voisi opiskella vaikka kaikkia tietenkin, mutta vain näytöt kuitenkin tehdään niin kuin vain 2. Eli sieltä löytyy tämä strategiatyön johtaminen, projektin johtaminen, työyhteisön kehittämisen johtaminen, henkilöstön ja osaamisen johtaminen, asiakkuuksien johtaminen, talouden johtaminen ja tuotanto- tai palveluprosessien johtaminen. Kaikki ne oppimistehtävät, mitä YJTissä tehdään suoraan sinne omaan työyhteisöön, ja ne keskittyy nimenomaan omien johtamistaitojen, itsensä johtamisen, uusien toimintatapojen sekä organisaation eri prosessien kehittämiseen. Sen takia sun se tehtävän kuva täytyy olla sen verran lavea ja laaja, että sä pystyt näet sitten sen osaamisen näyttämään siellä omassa työssäsi. Suurin osa opiskelijoista on tosiaankin oppisopimusopiskelijoita, lähestulkoon kaikki, mutta ilman muuta samalla tavalla kuin lähiesimiestön ammattitutkintoa tai yrittäjyyden ammattitutkintoa, niin voi myös omaehtoisena opiskella. Ja jos oppisopimuksella haluaa ja työnantaja lähtee tukemaan sitä sun kouluttautumista, niin kuin normaalistikin oppisopimuksissa, niin silloin yhteyttä oppisopimuspalveluihin tai sitten vaikka minun tietenkin voi aina olla yhteydessä ja sitten haetaan sitten oppilaitokseen sitten tämmöisen jatkuvan haun kautta. Yksi tutkinto, mikä meillä on tähän esimiesten johtamiskoulutuksiin tarjolla, on tuotannon esimiestyön erikoisammattitutkinto laajuudeltaan saman verran kuin tämä toinen erikoisammattitutkinto, 180 osaamispistettä, ja tätä puhutellaan niin kuin tuttavallisesti TEATiksi. Ja TEATin kohderyhmänä on sitten henkilöt, jotka toimivat teollisuuden ja tuotantoalojen työnjohto- tai esihenkilötehtävissä ja haluavat kehittää osaamistaan. Koulutus sopii sinulle, jos toimit työryhmän, tiimin, osaston tai palveluyksikön työnjohtajana tai vastaavissa työtehtävissä. Ja operatiivinen työnjohto on myöskin sopiva toimenkuva, kun lähtee TEATia suorittamaan. Ja tässäkin tehdään samalla tavalla, että meillä on tässä 1,5 vuotta on tämä meidän oppiaika tässä ja 16 valmennuspäivää ja 3 näyttöä. Ja tässäkin TEATissa on kuitenkin sen verran useampia valinnaisia tutkinnon osia, että ei sitten niitä sitten, kun opiskelija hakeutuu meille, niin ilman muuta sitten käydään lävitse sitten sitä, että mikä se sitten hänelle niin kuin olisi. Mutta yleensä ottaen nämä TEATilaiset toimivat tuolla porttien sisäpuolella, eli teollisuusalalla tai ja semmoisissa tuotantolaitoksissa, mutta voi ilman muuta, kun tarkastellaan sitä, minkälainen se työ ja toimenkuva sitten on siellä omassa työssään, niin tarkastellaan sitten, että onko se tämä TEATti vai onko se sitten LEATti vai onko se YJTti. Eli tarkastellaan opiskelijan kanssa, että mikä se sitten olisi se hänelle sopiva vaihtoehto, kun kehittämistyöstä ja johtamis- ja esimiestyöstä on niin kuin kyse, niin yritetään löytää aina kulloisellekin opiskelijalle se sopiva ja sopivin hänelle sopivin ja opiskeluvaihtoehto tai tutkinto oikeastaan. Ja niitä on sen verran paljon valinnaisia tutkinnon osiakin, että nyt tässä hetkessä en niitä kaikkia esittele, vaan sitten voidaan käydä lävitse niitä sitten, kun hakeutumista ja kiinnostusta muutenkin. No tuossa ne tulikin, että minä unohinkin, että ne tulikin tuossa ihan tässä. Että. Eli siellä on tuotannon johtaminen, henkilöstön osaamisen kehittäminen, tuotannon kunnossapitotyön johtaminen, projektihallinta tuotannollisissa ympäristöissä ja tuotannon turvallisuus- ja ympäristöjohtaminen. Jotenkin unohin, että olinhan mä tämänkin tänne tietenkin laittanut. Ja tässäkin täytyy olla se työyhteisö, täytyy olla sellainen, jossa se näyttö pystytään suorittamaan. Ja meillä on tästä TEATistakin hyviä kokemuksia. Suoraan työelämään räätälöityjä koulutuksia on niin kuin tehty, ja tämäkin on meillä aina säännöllisesti haussa. Että toivottavasti tämä sitten
hakijoita kiinnostaa jatkossakin. Ja nämäkin tehtävät tietenkin näytöt tehdään siellä suoraan siellä omassa työyhteisössä. Uusimpana meillä oleva tutkinto on tämä liiketoiminnan erikoisammattitutkinto, ja koska erikoisammattitutkinto, niin on 180 osaamispistettä. Ja nyt sitten joku miettii, että no niillä on kaikilla muillekin tuo lempinimi, että on teattia, leattia ja yjettiä ja muuta, niin miksi tällä ei ole? No kyllä tälläkin on meidän kielessä, mitä me täällä oppilaitoksessa käytetään, niin kyllä me käytetään siitä liitosanaa, mutta se on sitten taas meidän sillä lailla, että muut puhuttelevat eri nimillä, niin en sitten tähän halunnut sitten erikseen laittaa. Liiketoiminnan erikoisammattitutkinto on erittäin laaja ja monipuolinen tutkinto. Ja opinnot on tarkoitettu liiketoiminnan asiantuntija- ja esihenkilötehtävissä toimiville. Ja se yhteistä siellä on myös olemassa, että heillä on halu kehittää organisaation liiketoimintaa ja omaa osaamista. Tämä on hyvin monipuolinen sillä tavalla, ja tuossa käymämpi hetken päästä vielä vähän sitä lisää, että tämä on niin kuin mielenkiintoinen, ja sitten minusta tuntuu, että osa ei välttämättä hoksaakaan, että tämä voisi ollakin se itselle se just se oikea ja sopiva tutkinto, ja sen takia että tästä tutkinnosta kannattaa puhuakin niin kuin oikeasti niin kuin vähän isommalla äänellä. Tämä on tosi hyvä tutkinto. Mutta se, että kohteen ryhmänä, kun lähtee hakeutumaan, niin täytyy olla aikaisempaa liiketoimintakokemusta, hallinnollista ja kaupallista osaamista, ja se asema, missä on, niin täytyy pystyä kehittämään organisaation liiketoimintaa tuloksellisesti ja strategian mukaisesti. Ja tässä kohtaa joku voisi ajatella, että tässä täytyisi olla niin oma yritys ja täytyisi toimia yrityksessä, jonka perustajana niin on tai omistajana on, niin ei kuitenkaan niin, vaan pystyy suorittamaan tutkinnon, kun pääsee tarpeeksi lähelle sitä hallintoa ja sitä tavallaan on osana kehittämässä sitä liiketoimintaa. Että ei tarkoita sitä, että pitäisi olla oma yritys tai pitäisi omistaa tietty prosentti siitä yrityksestä. Pystyy suorittamaan kyllä. Ja liiketoiminnan EAT, niin tässä on se, että tämä verkosto-osaaminen, viestintä ja vuorovaikutustaidot, ne on vahvassa roolissa siellä. Ja sitten se, että kun puhutaan niin kuin eri osaamisaloista, niin siellä täytyy sitä verkostoa olla niin kuin rakennettu mukavasti. Ja tämän avulla tämmöisen porukassa oppimisen porukassa oppiminen mahdollistaa uusien verkostojen rakentamisen ja tavallaan vahvistamisen. Ja opinnot kestää myös sen noin 1,5 vuotta, mutta nämä sisältää jo 18 valmennuspäivää. Eli tähän erikoisammattitutkintoon on tuotu pikkusen enemmän valmennuspäiviä, koska tämä on sen verran niin kuin laaja, vaikka osaamispisteet on samat kuin muissakin, mutta tämä on tutkinto, mikä me rakennettiin tuossa vajaa vuosi sitten, niin meidän liiketoiminnan asiantuntijoiden kanssa, ja heidän kanssa käytiin tätä keskustelua, ja heidän osaamiseen luotettiin kyllä siinä, ja he olivat sitä mieltä, että 18 valmennuspäivää on hyvä tähän tutkintoon varata, ja niinhän me sitten varattiin, ja niin me ollaan sitä tutkintoa rakennettu. Ja jälleen kerran 3 näyttöä. Osaamisalat hajautuu tässä tutkinnossa tosi niin kuin erilaisiksi, ja ne osaamisalat ovat henkilöstöhallinnon osaamisala, taloushallinnon osaamisala, myynnin ja markkinointiviestinnän osaamisala, kaupan osaamisala, kiinteistövälityksen osaamisala, kansainvälisen liiketoiminnan osaamisala. Eli todella monta osaamisalaa on tämän tutkinnon takana. Ja se, että pystyykö oppilaitokset kaikkia osaamisaloja tarjoamaan, niin meillä Lappiassa on sillä tavalla päädytty, että me vahvemmin tarjotaan muutamia, ja sitten kuitenkin sitten siinä vaiheessa, kun jos tulee kysymyksiä näistä niistä, mitä me emme ole vielä ehkä niin kuin omalla tuotannolla valmiita tekemään, tai emme ole, voi sanoa, että emme ole valmiita vielä tekemään, niin meillä on sitten kumppanuuksia tuolla muiden oppilaitoksen kanssa, ja sitten heidän kanssaan rakennetaan kyllä opiskelijoille sitten sellainen tutkinto, kun he itse haluavat, että hyvin henkilökohtaistamalla ja henkilökohtaisesti näitä opintoja sitten heidän kanssaan suunnitellaan. Mutta henkilöstöalan osaamisala on HR-osastolla työskentelee tai vastaa organisaation HR:n liittyvissä kysymyksissä. Eli on sitä henkilöstöhallintoa ja työhyvinvointiin liittyviä
palvelussuhteisiin, asioiden hoitamiseen ja sitten tavallaan sitä kautta myös täytyy pystyä tukemaan sitä esihenkilöä ja sitten tavallaan olla asiantuntijana niissä henkilöstöasioissa. Eli henkilöstöhallinnon osaamisala suuntautuu sellaisille opiskelijoille tai työssä oleville henkilöille. Taloushallinnon osaamisala on sitten se, että täytyy olla sen talouden kanssa tekemisessä tosi aktiivisesti. Eli siellä on näkemys jo talouden hallinnasta, tutkinnon suorittanut osaa esimerkiksi analysoida ja suunnitella, seurata taloutta, rahoitustoimintaa, toteuttaa budjetti- tai talousarvioseurantaa, sisäistä laskentaa sekä laatia konsernitilipäätöksen. Pitää olla tietoinen, miten tilinpäätökset yleensäkin tehdään ja vielä tämmöinen konsernitilinpäätöksen mukanakin täytyy pystyä olemaan, että näytöt saadaan tehtyä. Myynti- ja markkinointiviestintä, joka tänä päivänä on hyvinkin kysyttyä ja tarpeellista varmaankin millä alalla tahansa, niin sitten on tämä myynti- ja markkinointiviestinnän johtamisen ja kehittämisen osaamisala monikanavaisesti suunniteltuna ja toteutettuna. Eli siellä on tämä monikanavaisuus, ei voi vain olla yksi tai kaksi välimenetelmää, mitä hyödynnetään myynnissä ja markkinoinnissa, vaan että se on sitten tätä monikanavaisesti ja vielä sitten lisää siihen vahvistetaan sitäkin osa-aluetta. Kaupan osaamisala, joka tänä päivänä kärsii suunnattoman kovasta henkilöstöpulasta, niin myös sitten siellä esihenkilöjohtamistasolla sitten tätä kaupan osaamisalaa pystytään hiomaan ja kehittämään ja siellä tämä kaupan alan esimies tai asiantuntijatehtävässä toimii sitten nämä kaupan osaamisalan valitsijat. Ja sitten tämä kiinteistövälityksen ja kansainvälisen liiketoiminnan osaamisala, niin niitä meillä ei ole tällä hetkellä niin kuin Lappialla tarjolla, mutta noihin muihin me pystytään kyllä sitten tarjoamaan ja tekemään sitten tämmöistä räätälöityä oppipolkua jokaiselle opiskelijalle. Mutta on tosi laaja ja täytyy sanoa, että on sillä lailla hyvin, hyvin monipuolinen tämä liiketoiminnan erikoisammattitutkinto on. Ja esittelen tässä vaiheessa vaan tämän pakollisen tutkinnon osan. Nämä kaikki tutkinnon osat tässä tutkinnossa on 60 osaamispistettä. Eli pakollinen on 60 osaamispistettä ja nämä valinnaiset tutkinnon osat ovat 60 osaamispistettä myöskin. Ja niin kuin huomaatte, että tämä, että mitkä ammattitaidon vaatimukset täällä niin kuin on tässä pakollisessa tutkinnon osassa, riippumatta siitä, minkä osaamisalan sä valitset, niin kaikki suorittavat kuitenkin tämän. Eli siellä on se toimintaympäristön analysointi ja ne muutokset, mitä siellä tapahtuu. Täytyy osata suunnitella vastuualansa liiketoimintaa ja toimintaprosesseja. Toimia vastuualansa liiketoiminnassa ja toimintaprosesseissa tulos vastuullisesti. Viestiä ja tehdä yhteistyötä eri verkostoista. Eli tosi laajoja on nämä kaikki tässä. Otin vain kaksi esille mallista esimerkiksi, jos olisi valitsisi sen henkilöstöhallinnon osaamisalan, niin sieltä sitten näistä valinnaista tutkinnon osista voisi valita 60 osaamispisteen henkilöstötyön ja 60 osaamispisteen henkilöstön osaamisen kehittäminen. Niin tällä tavalla nyt tämä pakollinen tutkinnon osa ja nämä kaksi valinnaista, niin sieltä se syntyy se 180 osaamispistettä ja sitä kautta syntyy koko tutkinto. Ajatella, että aika monen tutkinnon tässä vaiheessa käytiin lävitse, että näistäpä sitten vain valitsemaan, mikä itselle parhaiten sopii. No niin. Pitää panna vissiin kamera kohdalle. Pysy vain, Martti, sekin linjoilla. No oliko siellä kuulijoilla kysymyksiä esittää Maritille nyt, kun Maritti on vielä siellä paikalla? Tuliko mieleen? Mahdottoman paljon sulla on kyllä noita aloja. Mikä mulla tuli ennen kaikkea mieleen, niin sulla on varmasti valtavat työelämäyhteistyöverkostot siellä. Ja oletko koskaan laskenut, että kuinka monelta eri alalta on ollut näissä koulutuksissa osallistujia? Joo, olisi varmaan mielenkiintoista tehdäkin tavallaan sitä niin kuin tarkempaakin tutkimusta asiasta ja ottaa niin kuin laskennallisesti jopa sitä määrällisesti löytää, mutta täytyy sanoa, että se on niin suuri rikkaus tämä
nämä niin kuin johtamiskoulutukset, koska ne ovat niin kuin monialaisia, niin siltä tullaan sitten oikeasti tullaan sieltä valtion eri viroista tai kunnan viranhaltijoita tai keskijohtoa tai sitten tulee yritysomistajia tai niin kuin näitä, ne tulevat ja kolmannen sektorin toimijat, eli siltä tullaan joka puolelta, että ovat he sitten koulun rehtoreita tai kehittämispäälliköitä tai toiminnanjohtajia yrityksissä tai operatiivisia työnjohtajia tai sitten tullaan turvallisuusalalta tai vanhustenhoitoalalta tai kaivosalalta tai niin kuin näin. Eli se on niin, kuin niin monipuolinen ja mielenkiintoinen keskustelu, mitä siellä käydään, kun tuota ihmiset edustaa sitä omaa alaansa ja sitten kuitenkin se johtamiseen liittyvät haasteet ja henkilöstötyöhön liittyvät haasteet on kuitenkin kaikilla vähän samankaltaisia siitä huolimatta ja yhdistää valtavasti niitä niin kuin opiskelijoita ja sillä tavalla he ryhmäytyy aika hyvin ja nopeasti, kun he sitten saa purkaa niitä omia tuntoja sitten siellä opintojen lomassa. Joo, eli ei ole mikään kynnys, että kohta ihan sama millä alalla työskentelet tai missä yrityksessä työskentelet. Jos tehtävät vastaa sinne näitä koulutuksia, niin voit lähteä koulutukseen sitten ja voihan ohjata yrityksistä sinulle ottamaan sinuun yhteyttä ja kyselemään mitä kaikkia. Joo, siellä voi oppia lisää taitoja ja niitähän me kyllä aina varmasti siellä yrityksissä tarvitaan sitten. Näin on ja sitten nämä työelämäyritykset, niin nythän on niin kuin sillä on niin kuin mahtavaa, että kun on avautunut tavallaan ne mahdollisuudet, niin sinne yrityksiinkin pääsee menemään ja tavallaan sinne työyhteisöön pääsee menemään. Ja kyllä niin kuin on tullut sitä, että uudet opiskelijat, kun kerron, että tuun vierailemaan, niin ihan aukaistaan heti kalenteria ja tullaan katsoa, että milloin sinä tulet meille. Että on niitä niin, kuin niin mahtavia ihania kokemuksia sitten, että työyhteisön vierailuja, mitä saa sitten säännöllisesti tehdä. Että jos opintojen alussa, jos ei kaikkien tykönä kerkeä käymään, niin sitten käyhän kuitenkin sitten jossakin kohtaa näyttöprosessia, että sillä tavalla arviointikeskustelut ja näytöt sitten, kun tehdään työyhteisössä, niin sitten siellä on sitten mukava siinä hetkessä myöskin vierailla. Joo, ja tämähän tarkoittaa sitä, että meidän koulutukset on aina hyvin ajan tasalla työelämää palvelevia. Eli me ollaan räätälöity ne koulutukset justin niistä työelämän tarpeista lähtien. Kyllä. Lähtökohtaisesti vai? Joo. Mutta semmoinen hieno homma oikeastaan niin, vielä Meri kerkeän sanomaan tässä, että nytten 2023 vuonna alkavat koulutukset, niin ne toteutetaan myös kokonaisuudessaan, pystytään toteuttamaan verkkototeutuksena. Eli jos tämmöinen, että me toteutetaan ne hybridikoulutuksena tai sitten niin, että ne on pelkästään verkossa, eli tavallaan nyt se tavallaan se välimatka esimerkiksi ei ole enää este osallistua tai oma perhetilanne siellä omalla paikkakunnalla tai autottomuus tai joku muu vuorotyö tai tällainen ei ole enää niin kuin sellainen este osallistua meidän tarjoamien koulutuksien, vaan me sitten myös tarjotaan ensi vuoden alusta ne sitten niin kuin verkkopohjaisena myöskin opinnot. Aivan mahtava kuulla. Ja tämä varmasti monen kynnystä lähteä opiskelemaan, niin helpottaa, tai siis on helppo lähteä silloin, kun pystyy kyllä. Etänäkin opiskelemaan. Mutta onko muilla kysymyksiä tässä vaiheessa? Paljon tuli asiaa, valtavan paljon. Ja Maritin yhteystiedot tulee olemaan sitten siellä meidän dioissa, ja niihin pääsin tosiaan palaamaan aina niihin tallenteisiin, ja sieltä sitten katsomaan ja vielä kertaamaan tätä valtavaa pläjäystä, mikä saatiin nyt. Kiitoksia mahdottoman paljon, Maaritti, sulle tässä vaiheessa. Kiitos. Ja sen verran mainitte nyt ensi viikosta. Tosiaan, että meillähän ensi viikolla jatkuu nämä koulutussafarit. Ja ensi viikolla meillä on vuorossa prosessiteollisuusala, Mari Tikka ja Pekka Leppänen ja metsäala Veijo Nurmikumpu. Eli näiltä osin kiitämme, Lappia kiittää ja kumartaa ja toivottaa hyvää työviikkoa kaikille. Kiitos ja hei!